Ja heillähän tänä vuonna oikea juhlavuosi, eli 20 vuotta tulee siis täyteen. Näin on. Ensimmäiset Suomen mestaruuskilpailut on pidetty vuonna 1991. Ja vuosi on sama, jolloin tämä laji hyväksyttiin ISUn, eli kansainvälisen luisteluliiton alaisuuteen. Maailmanmestaruuskilpailut järjestettiin sen sijaan sitten ensimmäisen kerran vuonna 2000 tuolla USA:ssa Minneapolisissa. Ja sitä siellä ennen Suomessa, tai suomalainen Marigold otti pronssia. Näin on. Sitä ennen tietysti harjoiteltiin jonkun aikaa maailmanmestaruuskisoja sillä, että oli tämmöisiä World Challenge Cupeja. Niitä taisi olla 2 vai 3 sitä ennen. Onko muodostelma luistelulla haaveita päästä olympialajiksi? Ehdottomasti. Ja nimenomaan tästä joukkojen koko keskustelua käydään kovasti myös olympialaisten takia, että ISU:n puheenjohtaja Cinco Anta on sitä mieltä, että olympialaisiin ei päästä näin suurella joukkueella. Sitten vuoro on Tsekin joukkue. Lyhyt ohjelman jälkeen tämä joukkue oli siellä 15. Ja puvuista päätellen kyseessä on musiikkia elokuvasta Kill Bill. Taisi lähteä heidän rivielementtiinsä. Tässä laatikko läpi meno. Ja piirit. Sitä lisäpisteitä tuli siitä, että se piiri liikku. Eli siis liikku jäätä pitkin. Piirissähän pisteitä saa siis piirin muodosta, eli onko yksi piiri, kaksi piiriä ja miten päin ne pyörivät toisiinsa nähden sitten otteen vaihdosta ja askeleista plus liikutuksesta. Kaikki nämä sitten huomioi, tekninen asiantuntija huomioi ja siitä kokonaispistemäärästä sitten tulee sen elementin pisteet. Piruetissa pitäisi olla vapaa-ohjelmassa vähintään 3 kierrosta, jotta se lasketaan piruetiksi tässä heidän jalavaihtonsa jälkeen. Niin joukko ei kyllä pyörinyt 3 kierrosta, joten jalavaihto nyt sitten pisteissä jäljettiin huomioimatta. Ja piruetin vaikeustaso oli 1, eli seisoma piruetti ilman jalavaihtoa. Vaaka. Tässä ei ole mitään ilmeisemmin heidän myllyyhdistelmänsä, eli siinä liikkuva sola. Sitten mentiin 3-sakaraiseen myllyyn.
Ja kolmion läpimenosta taas kuvio kyllä jäi uupumaan tuolta lopusta, eli taisi tulla vähennyksiä. Tässä heidän blokkinsa ilman otetta ja tuolla toi hyppy oli mitä ilmeisemmin yhden kierroksen hyppy, jonka koko joukkue teki, ja se oli siis laiton liike, joten siitä tulee sitten vähennyksiä ne 2 pistettä taas. Sinänsä tuntuu uskomattomalta, että liikutaan maailmanmestaruuskilpailussa ja tehdään liikkeitä, jotka on kielletty. Se on totta, mutta että niitä kyllä tullaan näkemään. Kun järjestelmä on sen verran uusi, että se ei ole valmentajille kovinkaan tuttu, ja siellä on aika paljon tämmöisiä pieniä finessejä, jotka välttämättä ei ehkä aina ihan tuu mieleen sitten valmentajalle, vaikka kuinka lukisi niitä sääntöjä, niin tullaan varmasti näkemään aika paljonkin vähennyksiä vielä tuolla seuraavissakin ryhmissä. Näin siis Tsekin joukkue ja heillä teemana tuo kilpailu. Lyyt ohjelmasta Tsekin joukkue sai pisteitä 38.55. Ja nyt jos he mielevät johtoon tässä vaiheessa kilpailua, niin pitäisi sitten ylittää tuo Unkarin pistemäärä, joka oli hieman yli 92 pistettä. Tämä joukko oli viime vuonna MM-kilpailussa 10. ja ovat Tsekin mestareita vuodesta 2000 lähtien. Tarvii olla ohjelmassa, minkälaisia erilaisia otteita joukkojen tulisi näyttää tai tehdä. Muodostelmalla luistelussa voidaan käyttää hartiaotetta, eli silloin käsi on hartialla, kyynärotetta, käsiotetta tai sitten niiden variaatioita. Esimerkiksi ristiote on eräänlainen käsiote, mutta sekin lasketaan erilliseksi otteeksi. Eli tämmöinen kotimainen, mitä sitä sanoisi. Sen näkee, se on niin kuin siis ristiote. Katsotaan, kun semmoinen tulee eteen, niin se on helppo selittää. Mutta otteen vaihtoja pitää olla ohjelmassa, jotta se täyttää vaatimukset. Ja tässä elementtipisteet. 33.85. Ja komponenttipisteet, eli osa-alueista pisteitä 40.81. Yhteensä 74.66. Ja ohjelmien yhteispisteet 113.21. Ja Tsekki menee Unkarin ohi tässä vaiheessa kilpailua 1:1. Se oli kyllä aikamoinen harppaus Unkarista.